tervetuloa suoraan TeeLive-lähetykseen. Tässä lähetyksessä tutustutaan tarkemmin Code Bootcampiin, eli ohjelmistokehityksen intensiivikoulutukseen. Tämä koulutus on suunnattu Satakunnan, Pohjanmaan ja Etelä-Pohjanmaan alueiden ohjelmistoalan tekijöille. Koulutukseen valitaan yhteensä 25 osallistujaa. Mistä on siis kyse? Pysy linjoilla, niin otetaan yhdessä selvää. Voit myös osallistua keskusteluun chatin kautta. Laita sinne kysymyksiä anonyymisti. Nostan teidän kysymyksiäni myöhemmin tässä lähetyksessä vieraani vastattavaksi. Code Bootcamp toteutetaan työvoimakoulutuksena, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa ja kenelle työvoimakoulutus on tarkoitettu? Vastauksen saatte tähän seuraavalta videolta ja tämän jälkeen jatketaan täällä studiossa, kun vieraakseni saapuu koulutuksen toteuttajataholta Saraselta Project Manager Iina Bergqvist. Nähdään pian! Työvoimakoulutusta järjestetään aloille, joilla on pulaa osaavasta työvoimasta. Koulutukseen osallistumalla parannat omia työllistymismahdollisuuksiasi. Koulutus voi sisältää lähi- ja etäopetusta sekä itsenäistä opiskelua, mutta merkittävä osa oppimisesta tapahtuu opiskeltavan alan työpaikoilla. Työssäoppimisjakso on myös hyvä mahdollisuus luoda yhteyksiä alan työnantajiin ja siten nopeuttaa omaa työllistymistäsi. Kun kyseessä on rekrytoiva työvoimakoulutus, niin silloin työnantaja on mukana koulutuksen järjestämisessä. Rekrytoivassa työvoimakoulutuksessa opiskelija suorittaa tutkinnon tai tutkinnon osan, jonka jälkeen on mahdollisuus työllistyä koulutuksessa mukana olevalle työnantajalle. Työvoimakoulutus on työttömille ja työttömyysuhan alaisille tarkoitettua aikuiskoulutusta. Työttömyysuhan alaisia ovat esimerkiksi lomautetut, osa-aikaisessa työsuhteessa olevat, määräaikaisessa työssä olevat, joiden työsuhde on päättymässä, sekä opiskelijat, joiden opinnot ovat päättymässä. Jos et ole varma, täytätkö hakuehdot, ole yhteydessä TE-toimistoon. Valinta koulutukseen tehdään hakemuksen, haastattelun ja mahdollisen soveltuvuuskokeen perusteella. Hakijalla tulee olla koulutustarve, jotta hänet voidaan valita opiskelijaksi koulutukseen. Opiskelijat valitsevat TE-palveluiden asiantuntijasta ja koulutuksen järjestäjän edustajasta koostuva valintaryhmä. Työnantajan ollessa mukana koulutuksen suunnittelussa ja rahoittamisessa osallistuu valintoihin myös työnantajan edustaja. Koulutuksen ajalta voidaan maksaa työttömyysetuutta korotettuna. Tämän lisäksi maksetaan verotonta kulukorvausta. Työttömyysetuuden maksaja tekee päätöksen korvauksen määrästä. Varmistaaksesi etuuksien saamisen, varmista, että työllistymissuunnitelmaasi on kirjattu hakeutuminen koulutukseen. Tervetuloa takaisin ja lämpimästi tervetuloa lähetykseen mukaan Iina Saraselta. Eli tämä Code Bootcamp toteutetaan siis työvoimakoulutuksena, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa ja kenelle työvoimakoulutus on tarkoitettu? Joo, no siis koulutus sopii lähestulkoon kaikille, eli voit olla ihan niin kuin alalle tuoreena astuva ikään kuin, tai sitten vaikka edistyneempikin koodari, miksei myöskin ihan niin kuin alanvaihtaja, tai jos on vaikka vasta valmistunut tai harrastuksena tehnyt, niin sopii hyvin tämmöisessä elämäntilanteessa oleville. No, kuka voi hakea tähän koulutukseen mukaan? Joo, eli voit hakea koulutusohjelmaan, jos olet tällä hetkellä siis työttömänä työnhakijana tai sitten työttömyysuhan alaisena ja työnhaku on TE-palveluissa voimassa. No, me ollaan saatu useita ennakkokysymyksiä tähän lähetykseen ja yksi niistä, yksi kysyjä pohtii sitä, että voiko tähän koulutukseen osallistua ilman IT-alan koulutusta, jos on motivaatiota oppia, niin siis minkälaisella taustalla pärjää tässä koulutuksessa? Joo, siis ehdottomasti voi. Ei tarvitse olla aikaisempaa niin kuin koulutus tai työkokemusta alalta tai tutkintoa. Et oikeasti kaikkein tärkein juttu on se oma niin kuin kiinnostus ja motivaatio niin kuin kehittyä alan parissa niin kuin ohjelmistoalan osaajaksi ja asiantuntijaksi. Niin
se on ehkä se kaikista iso juttu. Tämä koulutus vaatii myös suomen kielen osaamista, niin millä tasolla suomen kielen täytyy olla ja mitä muuta kielitaitoa vaaditaan, että pärjää tässä koulutuksessa? Joo, hyvä kysymys. Tosiaan koulutus toteutetaan siis suomen kielellä, mutta tietysti osa materiaaleista ja teknologisista jutuista saattaa olla myös englanniksi. Eli jos kuitenkin ihan ymmärrät suomea, tuntuu itsestä sillä, että on riittävällä tasolla pystyy performoimaan ja olemaan kanssakäymisessä kouluttaa muiden opiskelijan kanssa, niin se on mun mielestä ihan täysin riittävä taito sitten. Ja tietysti englanti on sitten plussa myöskin. Oikeastaan muita kielitaitoja ei vaadita. No, koulutus ei ole ensimmäinen kerta, kun te järjestätte Code Bootcampia, niin minkälaista palautetta olette saaneet koulutuksen aiemmin käyneiltä henkilöiltä ja mitä koulutus on konkreettisesti antanut heille? Ihana kysymys ja tosi tärkeä. Siis pääsääntöisesti aika hyvää palautetta. Ehkä tämä antaa sellaisen niin kuin hyvän yleiskuvan ohjelmoinnista ja tavallaan innostaa jatkamaan sitä oman osaamisen kehittämistä. Ja toki niin kuin voi avata niitä työmahdollisuuksia myös. Ehkä osa saa sit sellaista vahvistusta siihen omalle niin kuin tulevaisuuden urapolulle. Ja toisaalta joku saattaa tullakin sit siihen tulokseen, ettei välttämättä olekaan oma juttu. No mutta oli kiva kuulla, kun sanoit tuossa äsken, että joillekin se on saattanut jo suoraan työmahdollisuuksia avata. No mutta hei, keskustellaan seuraavaksi tarkemmin tämän koulutuksen sisällöstä. Eli tämä Code Bootcamp on siis vain 25 päivän pituinen maksuton intensiivikoulutus, eli kyseessä ei tällä kertaa ole siis rekrytoiva työvoimakoulutus. Tämä järjestetään kokonaan verkossa. Tästä oli muuten tullut myös lähetyksen ennakkokysymys, jossa pohdittiin, että sisältyykö koulutukseen lähipäiviä ollenkaan, ja vastaus on siis ei. Mut kerro Iina tarkemmin, että mitä näiden 25 päivän aikana sitten oikein opiskellaan? Tosiaan intensiivinen paketti kyseessä ja periaatteessa näinä niin kuin päivinä ja viikkoina niin opiskellaan se 5 päivää viikossa, mutta että lähdetään sieltä niin kuin ihan ohjelmoinnin yleiskuvasta, logiikasta, sitten käydään erilaisia niin kuin ohjelmointikieliä, tulee myös versiohallintaa, ketterimenetelmiä ynnä muita. Sitten syvennytään niihin tiettyihin teknologioihin. Ja sitten tietysti ihan tällaista tietokantojen perusteita, web-ohjelmointia, pilvipalveluita myöskin. Ja sitten ehkä niin kuin tosi tärkeä juttu myöskin, mikä tulee tuossa loppuvaiheessa, jokainen pystyy tekemään tämmöisen niin kuin vapaa-valintaisen demoprojektin, eli oman harjoitustyön sitten sen niin kuin itsenäisen opiskelun kautta ja sitä kautta sitten kehitetään niitä jo opittuja asioita ja siihen saa sitten tukea meidän kouluttajilta. No, tässä ollaan nyt molemmat mainittu jo parin kertaa, että on kyseessä siis intensiivikoulutus, eli hyvin intensiivisesti mennään aiheesta toiseen. Niin mietin vielä näitä ohjelmointikieliä, mitä tässä koulutuksen aikana käydään läpi, niin kuinka yksityiskohtaisesti niihin ehditään perehtyä, varsinkin jos joku, jolla ei ole aikaisempaa IT-taustaa, niin voi varmasti pohtia tällaista asiaa. No toki niitä saattaa just olla per kieli sitten niin kuin yksi tai kaksi päivää, että vähän ehkä siitä saa sellaista hantsia, mitä siellä käydään, mutta kyllä se on aika tiivistetyssä muodossa kuitenkin niin kuin koko toi paketti, että jokaiselle varmaan löytyy sieltä niin kuin jotakin, mutta sanotaan silleen päivä. Kaksi niin kuin tiettyä aihetta käydään siinä läpi. No, koulutuksen on tarkoitus alkaa 31. päivä heinäkuuta. Miten nämä päivät jakautuvat? Opiskellaanko siis 5 päivänä viikossa 5 viikkoa putkeen? No, käytännössä just näin vastasit melkein siihen. Eli opiskelu tapahtuu siinä 5 päivää viikossa ihan verkon yli ja aina koulutuspäivät on sitten 9-16. Hyvä. Mä meinasinkin seuraavaksi kysyä sulta, että mihin kellonaikaan ollaan linjoilla. No hei, seuraavaksi pohdin sitä, että mitä nämä opiskelijat tarvitsevat itse,
että voivat osallistua tähän koulutukseen? Joo. No tietysti tällaisen hyvän koulutusmielen, mutta ihan konkreettisesti niin siis oma tietokone, tietysti internetyhteys ja sellainen rauhallinen niin kuin paikka, missä sä pystyt olla sitten niin kuin 9-4 aikavälillä, mutta lähtökohtaisesti nyt mitään muita etukäteen ei tarvitse ladata ohjelmistoja tai muita sinne koneelle, että noi ihan riittää. Et on sellainen hyvä paikka, missä keskittyä ja tehdä rauhassa ja syventyä näihin juttuihin, niin se on tärkeää. Mutta summa summarum, niin oma kone, verkkoyhteys ja rauhallinen paikka, missä olla. Se oli hyvä kiteytys. Hei, keskustellaan seuraavaksi nyt tästä hakuprosessista sitten. Eli haku tähän koulutukseen on tosiaankin jo auki ja hakuaika päättyy 12.6. Tähän Code Bootcampiin on kaksivaiheinen haku, niin Iina, mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Joo, eli tulee tehdä niin sanotusti kaksi asiaa, ja ensimmäinen on se koulutushakemus ihan TE-palveluiden kautta, ja sitten sen lisäksi pitää muistaa tehdä meille Saraselle niin kuin oma osaamisprofiili, eli nämä on ne kaksi asiaa, mitkä tähän hakiessa pitää tehdä. Okei, no mitä tähän osaamisprofiiliin on sitten hyvä kirjoittaa ja mitä asioita erityisesti haluatte nähdä niissä? Joo, niin sitä voisi ehkä kuvailla sellaisena niin kuin käyntikorttiprofiilina tavallaan meille tänne Sarasen suuntaan. Ja niin kuin kaikista tärkeintä on oikeastaan tuoda se niin kuin oma motivaatio ja kiinnostus, että miksi niin kuin hakee tähän koulutukseen, että mitä haluaa niin kuin tulevaisuudelta ja mitä tästä haluaa oppia ja näin, ne niin kuin motivaation syyt siellä. No sitten toki, jos on jotain aikaisempaa harrastuneisuustyö tai niin kuin koulutustaustaa tai muuten vaan koodin parissa tehnyt tai näiden tavallaan aiheoiden, niin ne on tietysti niitä tärkeitä juttuja myös, mitkä kannattaa niin kuin mainita siellä. Ja toki sitten sellainen kaikki muu niin kuin relevantti osaaminen ja kiinnostus. Niin. Mutta ehkä se, niin kuin, se motivaatio on, se on oikeasti, mä painotan sitä, se on kaikista niin kuin tärkein juttu. Se, että jos ei ole taustalla sitä työ- tai opiskelukokemusta aiemmin, niin se ei haittaa yhtään. Tässä pääsee oppimaan. No, miten asiat sitten etenevät hakuajan päätyttyä, jos haku päättyy 12.6. ja koulutuksen on tarkoitus alkaa 31.7. Mitä tapahtuu tässä välissä? Tosi tärkeä kysymys myös tämä, mutta että prosessi etenee kyllä koko ajan, eli me tehdään siis niitä ihan haastatteluja myös tuossa hakuajan puitteissa, että ihan yhtä lailla kaikilla on se sama mahdollisuus totta kai hakea sitten ensimmäisenä tai viimeisenä päivänä, mutta että haastattelut käydään jo siinä koko niin kuin prosessin aikana. No, tämä koulutus on tarkoitettu ensisijaisesti Satakunnan, Pohjanmaan ja Etelä-Pohjanmaan alueella asuville henkilöille. Tänne on tullut kuitenkin ennakkokysymys chattiin, että voiko kuka tahansa kuitenkin hakea mukaan vaikka esimerkiksi Uudeltamaalta? Joo, siis totta kai voi, että kyse on verkon yli toteutuksesta, mutta tietyllä tavalla tietysti lähtökohtaisesti koulutus on niin kuin tarkoitettu alueen hakijoille, mutta että ei ole myöskään este. Kiitos. Katsotaan seuraavaksi niitä teidän lähettämienne kysymyksiä sieltä chatin puolelta. Chatin moderaattorille haluaisin vielä sanoa, että jos sinne YouTuben puolelle on tullut chattiin kysymyksiä, niin minä en niitä näe täällä, että toivottavasti voit niitä sitten copy-pastettaa sinne tänne Teiliven chattiin, joka näkyy mulle. Mutta katsotaan seuraavaksi. Ja pieni hetki, täällä on paljon kysymyksiä. Ja hyvä. Katon näitä ennakkokysymyksiä jo. Eli me vastattiin jo tuohon koulutukseen osallistua ilman IT-alan koulutusta, jossa on motivaatiota oppia, ja toteutetaanko koulutus kokonaan etänä? Kyllä toteutetaan. AP pohtii täällä, nyt en tiedä, vastaat sitten Iina, jos pystyt tähän tai osaat, mutta palkka-asia mietityttää, minkä tasoinen lähtöpalkka koulutuksen käyneellä voi olla? Joo, siis ihan relevantti kysymys ja tietysti niin kuin
tässä on kyseessä kuitenkin koulutus, eli sille ponnahduslautana omalle uralle toki toimii. Ehkä vähän haastava vastata tuohon kysymykseen, se riippuu niin paljon sitten taas muista niin kuin lähtökohdista ja onko aikaisempaa kokemusta ja millaisen rooli olisi vaikka hakemassa niin kuin tämän jälkeen johonkin yritykseen ja näin. Mutta kyllä varmasti siitä on niin kuin apua, että pystyy nostamaan sitä omaa tasoa ja osaamista tämän ohjelman kautta. Mutta aika diplomaattinen vastaus ei ole ehkä ihan suoraan pysty niin kuin tuohon edes vastaamaan. Mutta hyvin, hyvin yritit kuitenkin ja sitten jatketaan siitä keskustelua sitten. Täältä Kata pohtii sitä, no niin kuin tuossa äsken mainitsin, niin ensisijaisesti Satakunta, Etelä-Pohjanmaa ja Pohjanmaa ja 25 otetaan sisälle, niin hän pohtii täällä ennakkokysymyksen kautta, että onko ennalta määritetty, että moniko osallistujia otetaan koulutukseen per alue? Joo. No siis suunnilleen joo, mutta että tarkentuu varmasti siinä kohtaa, kun saadaan kaikki niin kuin, hakijat sitten kasaan. Mutta ihan yhtä lailla jokaiselta näiltä alueelta on niin kuin yhtä hyvä mahdollisuus päästä, että siitä ei ole ainakaan kyse. Hyvä. Mä olen vielä pahoittanut näistä teknisistä ongelmista. Toivottavasti olette kuitenkin pysyneet linjoilla. Tärkeätä asiaa. Päivi pohtii näistä vaatimuksista ja valintakriteereistä. Me ollaan jo aika lailla tuossa alussa näistä puhuttu, mutta me voitaisiin vielä kiteyttää tähän chat-kohtaan nämä. Eli tosiaankin valintakriteerithän oli siis se, että täytyy olla työtön työnhakija tai työttömyysuhan alainen. Vaatimuksista korjaa vielä Iina, jos puhun läpi ja päähäni, mutta ei tosiaankaan tarvitse olla aikaisempaa IT-alan kokemusta, että se motivaatio on nyt tässä se aika johtava ajatus. Joo, just näin. Eli noi äskeiset, mitä sanoit, ja se motivaatio ja halu oikeasti lisäkouluttaa itseään ja saada tätä kautta niin kuin uutta tietotaitoa, niin se on oikeasti ihan ensisijainen juttu. Ja se kannattaa tuoda ilmi, ja meiltä saa aina apua ja sparrailua hakemusten täyttämiseen ja muuta, jos niitä kaipaa. Sitten Rauski pohtii täällä sellaista, että onko ohjelmointi keskittynyt yrityksen järjestelmien ohjelmointiin vai käsittääkö se myös tietokoneessa pyörivät Excel-ohjelma? Ja pahoittelut, koska mulla ei ole tätä osaamista, niin nyt en tiedä, miten tämä oikeasti pitäisi lausua tämä kysymys, kyllä. Mutta ehkä sait kiinni, Iina, mitä minä yritin kysyä Rauskin kautta. Joo. Mahdollisesti, ja ei ole itselläkään niin teknistä taustaa, mutta että siis me käydään tässä, jos mä nyt oikein ymmärsin kysymyksen, niin siis niin kuin tiettyjä niin kuin ohjelmointikieliä läpi, ja tietysti siis yrityksissähän käytetään monen tyyppisiä teknologioita, ohjelmointikieliä, että varmasti niin kuin suurimmassa osassa on näitä käytössä, mitä opiskellaan myös tässä. Mikael pohtii Linux-käyttöjärjestelmää. Olettaisin, että Linux-käyttöjärjestelmän kanssa ei ole mitään ongelmia koulutuksen aikana, niin osaatko vastata tähän kysymykseen, että pitääkö olla tietyt käyttöjärjestelmät tietokoneessa, että voi osallistua? Joo, ei pitäisi mun käsityksen mukaan ainakaan olla mitään haastetta. Niin kuin, että olisi joku tietty järjestelmä, minkä mukaan tehdään. Sitten täältä pyydetään esimerkkejä niistä demoista, mitä osallistujat kurssilla rakentaa. Osaatko avata tätä vähän? No joo, ne on sellaisia niin kuin harjoitustyyppisiä projekteja, mutta jos kaipaa niin kuin vielä tarkempaa spesifiä, että millaisia ne on ollut, niin voisin vielä tuosta kollegani Samuelin kanssa sparrailla, ja jos on mahdollista laittaa jotain niin kuin esimerkkiä vaikka sitten sähköpostilla tyyppisesti tulemaan, niin sekin onnistuu. Martti täällä kommentoi tätä palkka-asiaa. Se on totta, että palkka-avoimuus on hyvin tärkeää. Että kyllä palkka pitää olla tiedossa, kun haetaan töitä, mutta tässä haetaan nyt vain intensiivikoulutukseen. Tässä ei vielä haeta mitään työpaikkaa. Että varmasti sitten nämä
nämä yritykset, jotka rekrytoivat, niin osaavat myös vastata tähän palkka-asiaan paremmin. Näin T-Live-juontajana voisin Martille vielä seurassa sanoa, että täällä T-Livessäkin on meillä Pohjanmaalla ollut pari ohjelmistokehitysyhtiötä ja siellä palkkahaarukka on ollut sellainen 3500-5000, kun puhutaan esimerkiksi koodareista. Mutta tämähän ei vielä tosiaankaan tämä intensiivikoulutus vielä anna ihan valmiuksia sellaiseen, mutta antaa sellaisen ponnahduslaudan sitten lähteä kehittymään. Sitten Karhu täällä pohtii, että onko se sama kuin rekrykoulutus, eli onko mahdollista saada työpaikka samaan aikaan. Ja TE-palveluiden asiantuntija on siellä jo vastannut, että tämä kyseinen koulutus ei ole rekrytoiva työvoimakoulutus. Ja se on ihan oikein. Eli tässä kohtaa ei olla nyt vielä palkkaamassa mihinkään yritykseen. Milloin koulutus alkaa? Mikke kysyy. 31.7. Ja vielä kysytään, että opiskellaanko moderneilla työkaluilla, pilvialustat tai muut sellaiset? Iina, mitä vastaat tähän? Joo, siellä tulee pilvipalveluita muun muassa Azuren kanssa, niin sitä käydään läpi. Mutta siis kyllä opiskelemme moderneilla alustoilla myöskin kouluttajan toimesta. Kiitos ja kiitos kaikista tähän mennessä tulleista kysymyksistä. Me jatketaan Iinan kanssa vielä 10 minuuttia tämän lähetyksen jälkeenkin. Jos vielä jokin asia jää pohdituttamaan, mihin me emme vastanneet tässä näin, niin saa laittaa sinne kirjallisesti tulemaan, niin me kommentoimme niitä. Mutta aika alkaa loppua kesken, joten me jatkamme täällä haastattelua. Ja niin kuin sanoin, että aika alkaa loppua kesken, niin nyt tuleekin jo viimeinen kysymys Iina sinulle. Eli tähän loppuun vielä haluaisin, että kiteytät, että miksi kannattaa hakea mukaan tähän intensiivikoulutukseen? Joo, no siis kyllähän tämä niin kuin kehittää tavallaan osallistujen ihan niin kuin teknologisia valmiuksia, että jos puhutaan ihan ohjelmointitaidoista ja ihan sitä IT-alan niin kuin osaamista ja rakentaa sitä ja sitten seuraavalle omalle mahdolliselle stepille. Ja tietysti sit se harjoitustyön avulla niin pystyy osoittamaan sitä omaa osaamistaan sitten yrityksille myös tulevaisuudessa. Kyllä mä niin kuin sanon, että tämä on intensiivinen paketti, mutta tulee niin kuin antamaan tosi paljon ja sillä tavallaan niin kuin vertaansa vailla oleva koulutus, niin et jos yhtään nyt mietityttää, että kannattaako vai ei, niin mun vastaus on, että kannattaa. Ja jos on mitä tahansa kysyttävää tästä aikatauluista, prosessista ynnä muusta, niin aina saa olla yhteydessä ja täällä ollaan auttamassa. Kiitos Iina. No niin arvon katsojat. Jos tämä T-Live-lähetys sai sinut innostumaan tästä mahdollisuudesta ja olet oikeutettu hakemaan koulutukseen mukaan, niin ei kannata aikailla, vaan hakea nyt. Viimeinen hakupäivä on 12.6. Jos asut Pohjanmaalla, niin pääset suoraan hakemukseen painamalla hae tästä painiketta tältä sivulta, jota lähetystä seuraat. Satakunnan ja Etelä-Pohjanmaan osalta hakulinkit löytyvät sieltä chatin puolelta. Ja muistathan käydä täyttämässä sen osaamisprofiilisi Sarasen sivuilla myös, sillä jotta olet haussa mukana, sinun tulee täyttää molemmat hakulomakkeet. Huomioi myös se, että koulutushakemus on sitova, eikä sitä voi perua ilman pätevää syytä. Jättämällä koulutushakemuksen sitoudut osallistumaan koulutuksen valintatilaisuuteen ja aloittamaan koulutuksen, mikäli tulet siihen valituksi. Ja muistutuksena, että jatkamme niihin chattikysymyksiin vastausta vielä 10 minuuttia tämän lähetyksen jälkeenkin, joten sinne voi laittaa niitä kysymyksiä kirjallisesti tulemaan. Kiitos, että seurasit lähetystä. Jätä minulle palautetta chatista löytyvän palautelinkin kautta. Palaute tulee oikeaan osoitteeseen, kun osoitat sen Pohjanmaan TE-Live-tiimille. Nyt toivotan teille onnea hakuun ja oikein mukavaa päivän jatkoa.